Ja sitten alkoi säätö. Noni. Juukan. Hiera. Riittääköhän vara? Onko suunta oikein? Kathoon. No niin, ollaan lähellä. Vielä kun vähän aavistuksen lykkäisi tuonne. No niin, nyt ollaan nollilla. Kattos pirua. Kyllähän tän olisi paremmin voinut säätää vielä sillä tavalla, että säätää ton uunin, koska niin mä säädän vaan tän signaalin mukaan, mitä tuonne menee, ja saisin se tarkemminkin tuolta vielä uunin lähdöstä, mutta kyllä tää nyt näin saa olla. Joo, hyvä.